Lähtölaskenta keskeytetään, volttaus jatkuu. Lähtö hyväksytään. Lähtö laukka 1 Amon Ra ja keulapaikan nappaa 3 Doolittle Day. Takamatkalta vauhdikas startti numerolla 7 Dark Alley sekä 10 Lucky Moose. Laukalla myös karteeseen mentäessä numero 8 Mountain Smoke. Ensimmäisen karteeseen tosiaan mennään 3 Doolittle Day johtaa. Hylätty 1 Amon Ra, pitkä laukka. Hylätty 1 Amon Ra. Johtopaikka kuitenkin vaihtuu karteen pohjassa 10 Lucky Moose, Jenni Koskela hakee johtopaikan, sen tuntumassa nyt 7 Dark Alley, Jani Antero, joka tulee toista rataa pitkin, kun takasuoralla ensimmäistä 500 metriä mennään paalulta kellotettuna aikaan 20,5. Hylätty 9 Jeremy Boko, pitkä laukka, hylätty 9 Jeremy Boko. Vajaat 1,5 kerrosta matkaa maaliin, siis 10 Lucky Moose johtaa monttilähtöä 7 Dark Alley on johtavana rinnalla. Toisena sisärataa pitkin 3 Doolittle La Day, kolmantena sisällä 6 Milton Cruz, toisessa kun kaudutaan etusuoralle, matkaa maaliin on vajaat 1200 metriä. 10 Lucky Moose, Jenni Koskela haki johtopaikan ensimmäisessä kartteessa ja takamatkalta vauhdikkaan startin vetää 1000 metriä aikaan 19.0. 7 Dark Alley on toisella ilman vetoapua, toinen ulkonaan 5 Samuel, johtaman takana 3 Doolittle La Day, kolmas ulkona 13, Ramble on perässään 12, Crazy Valley, joukon päättää 14 Stronghold, sitten porukasta jäänyt 4 Already Match Anna Sulin laukkaa karteeseen mentäessä. 800 metriä tallikarteesta matkaa maalin 7 Dark Alley lyö painetta johtohevoselle numero 10 Lucky Moose ja hakee jokin johtopaikan, kun viimeiselle takasuoralle kaarutaan hyvässä vauhdissa. Etenee toista rataa pitkin 13 Ramble On, se etenee siihen Dark Alleyn tuntumaan. 3500 metriä takasuoralla täyteen, vauhti on kiihtynyt 15.0, lukemat 3.500 ja 13 Ramble On heittää samalla vauhdilla johtohevosen kimppuun ja samalla kärkeen, kun se käynnistää viimeiset 500 metriä. 7 Dark Alley jäänyt pari mittaa, kolmantena on 10 Lucky Moose, sitten 5 Le Samuel, 12 Crazy Valley, mutta näillä on totokamppailunkin matkaan ja sitä pitempi matka vielä kärkimatsiin, jossa 13 Ramble On näyttää, että ei tänään mitään matsia tarvita, sillä se kartuu loppusuoralle selkeässä johtoasemassa ja johtaa, kun reilut 100 metriä on matkaa maaliin. 7 Dark Alley yhtä selkeästi vielä kakkosena. Sitä kuitenkin tavoittaa 10 Lucky Moose, mutta taitaa jäädä kolmanneksi. Mutta tämä monttilähdön ensimmäisen lähdön tänä keskiviikkona voitto on 13 Ramble On ja Taru Ahola. Viimeiset 500 metriä aikaan 19.5. Pitkästä laukasta ylättiin numero 3 Doolittle Day. Seuraavan lähdön 2 esittelyyn 10 minuuttia.
Tuomaristo vahvistaa Monteen lähdön voittajaksi numeron 13 Ramble On. 16.3 voittoaika. Tässä esittäytyy keskiviikkoillan ensimmäisen lähdön voittaja, numero 13, Ramble On. For You Kotka Oy Kotkasta on Ramble Onin kasvattaja ja omistaja. Amira Eliahiri, valmentaja Taru Ahola, oli ratsailla. 16.3 ajalla tuli Ramble Onille kauden ensimmäinen voitto ja se tulee kauden 13 starttiin. Oikein lämpimät onnittelut. Onnea joka tapauksessa. Taru Ahola ja Ramble On aloitti Vermon illan tänään, käännetään takaisin päin ja kysellään Tarulta, että minkälainen juoksu nähtiin tänään. No silleen päästiin tosi hyvin matkaan ja päästiin toiseen ulos ja mä tiesin, että jos mulla vaan paineet on ohjissa tonne toiseksi viimeiseen kurviin, niin tää tulee kyllä lopun lujaa, että Amira on ajanut tällä nyt harkkareita, kun tää on ollut vähän tukkonen ja muuta. Ja mä, että mitä enemmän tulee vettä ja on huonompi keli, niin tää on niin rehti työmyyrä, että tää jaksaa tehdä aina töitä. Ja aika komea loppukiri irrotti siitä. Anteeksi. Että komea loppukiri. Ei vieläkään se ole selvää. Niin, että hyvin tuli loppua. No tuli kyllä, se meni vähän pitkäksi se kiri, mutta siinä vaiheessa kun maali, niin rupesi puottaa tonne sisäraalle ja jäi vapaa paana, niin tämähän lähti kuin ohjus. Niin mä sitten ajattelin, että vetään korvat auki ja katsotaan, että kuinka hyvin se Amirata hiittasi mulle. Hyvin oli hiitannut. Onnea voitosta. Kiitos paljon. Ja tiedoksi lähtöön 2.